siihen loppui hänen voimat. Ja tunnelmat näin jälkikäteen. 20 minuuttia meni tässä. Ja miltä teistä nyt tuntuu? Ei miltään. Otetaan sitten enää 3 kierrosta jäljellä. Sieltä se yksi jossain vaiheessa pääsee tänne asti. Jos hyvä käy, niin se pääsee 20 yli. Tasan. Ei ole kauhean ketterää ylösnousua enää. Ja miltä teitä nyt tuntuu tällä hetkellä? Aha, siltä. Okei. Okay. Tässä oli kiva harjoite tälleen Hämeenlinnan Kaurialan kentällä. Aamutuimaan. Tai tää nyt enää niin aamuakaan ole.